loistava peli lähti 3-0. 5-5 pelissä maatettiin puolustaa hyvin, sen jälkeen tuli jäähyjä. Osa aiheesta ratasi jo ehdottomasti ja HPK pääsi niillä pelin mukaan. Ja aika kevyitä kesyjä jäähyjä tuolla tuli ja vastapuolelta jäi sitten viheltämättä kahdemmalla painiotteita ja koukkuja. Kyllä oikein niin kuin oli taas tuomari itse sen näköistä. Kiitoksia, Atu. Tuo ei tullut yllätyksenä, toi Saipan alku oli kyllä niin kova kuin olla voi. Me jäätti täysin telineisiin ja sama vastaava tapahtui täällä viimeksi, kun Saipa oli 6-1 oli maalipaikat. Vietiin vasemmalta ja oikein, ja niin vietiin tänäänkin sillä erotuksella, että Saipa löi 3 kiekkoa ansaitusti sisään. Mutta Aarin 3-1 maali oli äärimmäisen tärkeä, pikkuhiljaa. Meillä on joukkueessa erinomainen kapteeni, joka piiskasi joukkuetta ja näytti omilla maaleillaan myös sitten taka-ajon mallia. Kyllä mä tietysti voi yhtyä tuohon, että ensinnäkin kysymys, kenen ihme ohjeella nämä tuomarit niin näitä pelejä viheltää. Se on niin ensimmäinen kysymys, olisi joskus kiva tietää, että on niin hämmästyttävää toimintaa. Ja kyllä tietysti täytyy sanoa, että ihan tyydy tuohon Pekan juttu, että kyllä siellä aika köykäisen perusteella lähti meillekin miehiä jäähylle. Tämä oli oikein vitsi tämä jäähyvistä. Saipa meni johtoon, seuraava jäähy. Toisessa päässä Saipa jäähy, me tasoitin. Niin kuin pelihengen mukaisesti ollenkaan koko toiminta. Hyvä varmaan sitten, että ansaitusti toivon mukaan niin molemmat saa ainakin se yhden pisteen ja päästiin yhden hyökkäykseen ja sen seinä. Valmentajat on puhunut, perättikö kysymyksiä? Jere puhui 2 maalia ja sitten Maglie ja koko panossa kommentti näin. No ei siinä ole ihminen tämmöntä, että tämä mentiin video omalla kuulitulisissa ja tuli poissa. Ei loukkaantunut kuitenkaan. Ei ole loukkaantunut. Oliko vielä? On. Siellä jo. Ihmettä Selinille. Tuossa kun nyt on viime aikoina HPK nikkahdellut, varsinkin vierasottelussa noissa 3 erän lopussa ja julkisesti on epäilty HPK henkistä kanttia. Tämä nyt kuitenkin todisti sen, että kun joukkue on tarpeeksi sillassa, niin sieltä löytyy niin sanotusti munaa. Niin, nyt oltiin sillassa, nyt ei ollut edessä. Kyllä me ei siinä parannettavaa johtoasemassa pelaamisen ja rutiiniin siihen, että ei niin hyvä ja valmis joukkue vielä olla, mutta sitä tässä harjoitellaan joka kerta, kun nämä kilpailut on käsillä. Ja tänään löytyy tietysti oli sellaisia pelaajia, jotka näytti sitä esimerkkiä, että tämä peli ei ole vielä ollut.